Oikein hyvää sunnuntai-iltaa, forssalaiset. Hienoa, että tänne patsaan äärelle on tullut näin paljon ihmisiä paikalle. Tänään forssalainen yrittäjyys nostetaan jalustalle. Forssan kaupungin puolesta on ilo olla tuomassa kaupungin tervehdystä tähän tilaisuuteen. Tämä päivä on varsinainen toiminnan päivä Forssassa. Vietetään joulunavausta. Kehräämön joulutorilla on jouluinen tunnelma, myyntikojuja, glögitarjoiluja ja ihana MLL:n joulukuusinäyttely. Ennen kaikkea forssalaisia on liikkeellä enemmän kuin minään muuna sunnuntai-iltana vuodessa. Uskon, että monessa perheessä joulu alkaa tästä sunnuntaista. Yrittäminen ja yrittäjyys on kaupungille äärimmäisen tärkeää. Jokainen yrittäjä työllistää itsensä ja monesti vielä monia muita. Kaupunki tarvitsee yrittämistä ja yrityksiä. Yrittäjät tarvitsevat kuntalaisista hyviä työntekijöitä, työntekijät työpaikkoja. Kaupunki tarvitsee verotuloja. Ennen kaikkea me kaikki tarvitsemme teidän tuottamia palveluita. Ja nyt, jos koskaan on taas se vuoden aika, joulun aika, jolloin kaiken kaikkiaan monille teistä se on tärkeää kaupallisesti. Tämän uuden patsaan äärellä, jossa on kuvattu hienosti forssalaista yrittämistä sekä yleisesti toimintaa. Täällä on kirkkoa, tehdasteollisuutta, nosturiteollisuutta, lapsia, aikuisia ja näistä kuulemme vielä itse suunnittelijalta enemmän. Mutta joka tapauksessa tämän patsaan äärellä on nyt hyvä tehdä lupaus joululahjojen hankinnasta täältä ihan meidän omista putiikeista ja meidän omilta kauppiaita, jotka pitävät niitä täällä ihan meitä jokaista varten. Seutukunnalle valitaan seudun erilaisiin yhdistyksiin uudet puheenjohtajat, hallitukset ja johtokunnat näin syksyisin. Joulukuussa kaupunkiimme valitaan uusi kaupunginjohto. Huhtikuussa valitaan uudet päättäjät johtamaan Forssaa. Tämä yrittäjäpatsas on teiltä yrittäjä hyvän onnistus yhteisen tekemisen tavoitteen eteenpäin viemiseksi. Minusta meidän kaikkien asukkaiden, yrittäjien, yhdistysten ja päättäjien tärkeinen yhteisen tavoite on positiivisen asenteen ylläpitäminen. Tässä meidän omassa kotikaupungissa ja sen välttämättömissä muutoksissa. Ollaan kaikki ylpeitä Forssan seutukunnasta. Tehdään yhdessä, hyvällä meiningillä. Otetaan yhteiseksi tavoitteeksi nämä kaikki edellä mainitut asiat ja pyritään saavuttamaan ne jokaisen seutukunnan asukkaan sydämeen. Oikein lämpimät onnittelut teille yrittäjät tästä ponnistuksesta tämän hienon patsaan juurella. Onnea! Kiitoksia, Kaisa. Nyt tulee yrittäjän puheenvuoro. Hyvät forssalaiset. On kulunut lähes 170 vuotta siitä, kun Forssan tekstiilitehdas perustettiin ja yrittäjyys alkoi kasvaa pienellä paikkakunnalla. Vuosien saatossa Forssasta kasvoi yksi maamme merkittävimmistä teollisuuskauppakunnista ja yhtiön myötä myös pienteollisuus alkoi kasvaa. Forssassa on tällä hetkellä noin 1300 yritystä, joista valtaosa on pieniä ja keskisuuria yrityksiä. Nämä yritykset tarjoavat noin 9000 henkilölle työpaikan. Syyskuussa 2015 Forssan yrittäjän hallitus teki Forssan kaupunkille esityksen, että kaupunki luovuttaisi tämän kiertoliittymän keskialueen yrittäjäpatsashankkeen käyttöön. Lokakuussa 2015 kaupunginhallitus teki päätöksen yrittäjien esityksen pohjalta. Marraskuussa yrittäjän hallitus päätti perustaa patsastoimikunta, johon on kaksi edustaa Forssan yrittäjistä sekä yksi edustaa Forssan seudun käsityöstä, suosikyhdistyksestä, yrittäjänaisista ja Forssan kaupungilta sekä allekirjoittanut puheenjohtajana.
Maaliskuussa 2016 julistettiin oman suunnittelukilpailun ja kilpailuehdotuksen tuli olla valmiina huhtikuun loppuun mennessä. Sain kritiikkiä, että aikataulu on tehty liian kireäksi luoville ihmisille. Määräaikojen mennessä ehdotuksia tuli yhteensä 13 kappaletta, josta toimikunta yksimielisesti valitsi tämän tänään paljastetun teoksen. Voittoehdotuksen suunnittelija Janita Mäkelä julkistettiin yrittäjäpäivänä 5.9. Janita Mäkelän sanoja lainaten. Persoonan yrittäjyys ei ole mitään sellaista, mutta voisi tyhjentävästi muuttaa patsaaksi. Sitä ei voi puolustaa ja vangita purkkiin. Tämän takia on tyydyttävä kuvaamaan vain sitä osaa versalaisessa yrittäjyydestä, mikä ei pakene. Jäljelle jää vain pelkkä varjokuva tai silloittu. Näillä saatesanoilla yrittäjän katsos on nimeltään versalaiset yrittäjän silloittu. Teos on liikenneympyrän pyöreitä muotoa mukaileva silloittukuvio, jossa näkyy tunnistettavia versalaisia rakennuksia. Näiden rakennusten silloittukuvat muodostavat samalla myös versalaiset yrittäjien silloitin, eli ne pyöret voin sisällä rapsuttaa. Varjoja ei muodostu ilman valoa. Joten porsalaisen yrittäjän siluettityö muodostuu kahdesta tekijästä. Ympyrän muotoisista metallisiluettista sekä sen keskellä olevista valaistuksista. Teoksen sisäpuolella oleva valaistus kumpuloi kaikkea sitä, mitä porsalaisen yrittäjyyden jutumassa tapahtuu. Yrittäjyyden taloja, yhteistyötä, ideointia, työtä ja niin edelleen. Valo tulvii yli siluetin ja siluetissa olevien talojen ikkunoista. Se kertoo siitä työstä, mitä Forssassa tehdään, ylöspäin näkee siluetti. Liikenneympyrässä tällä hetkellä kasvavat puut saavat jatkaa eloaan ja kuvastaa forssalaiset yrittäjyyden kasvua, kehitystä ja uudistumiskykyä. Materiaali on ajan ja sään kestävä koroton perästä, jonka ominaisuudet perustuvat sen kemialliseen koostumukseen. Koroton peräksi kiittää korroosien vaikutuksessa syntyvä ruoste suojaa terästä, toisin kuin muilla teräsmateriaaleilla. Se on siis jo uutena ruosteessa, mutta säilyy muuttumattomana ja tyylikkäänä. Jalostusmateriaalien koroton perä syntyy sitä, että porsalainen yrittäjyys kestää ajan paineen ja sään vaihtelun. Toisaalta pitää muistaa, että porsalaisen yrittäjyyden alkusysäys Axel Wilhelm Jahrin perustama oli Porsche AG. Sillä tarkkailuun kierrojen kehdysmiljoona on pyhä osa porsalaisen yrittäjyyden maisemaa, joten ruosteen punainen väri symboloi porsalaisen yrittäjyyden alkua punapiirissä kehdysmiljoona. Halkaisija on reilut 5 metriä ja painaa sillä on noin 1000 kiloa. Teos on pääosin valmistettu forssalaiseksi kotipohjuissa. Arvoisat kuulijat, forssalainen yrittäjys on saanut oman katsaan. Me haluamme, että yrittäjäkässä on yhteen hiileen puhaltamisen symboli. Se kertoo kaikki menneisyydestä ja tulevaisuudesta ja kaikista tehdyistä töistä, mutta ennen kaikkea se on kunnianosoitus osoitus kaikille meille, jotka olemme mukana tekemässä tätä kaupunkia hyvästi kaupaksi elää ja tehdä töitä. Jokainen yrittäjä ansaitsee onnittelut, ansaitsee gloorian ja paikan Forssan historiassa. Lopuksi haluan kiittää katsastoimikunnan jäseniä, kilpailun osallistuneen taiteilijoita, yrittäjäjärjestöjä, Forssan kaupunkia, Janita Mäkelää, sekä kaikkia niitä hankkeeseen osallistuneita yrityksiä ja yksityisiä, joiden lahjoituksen avulla tämä teos on toteutettu. Kiitos kuuluu myös kaikille porsalaisille yrityksille ja yritysten työntekijöille. Me kaikki yhdessä olemme se voimavara, joka tarjoaa elinvoimaa
ja kasvumahdollisuuksia kirjoilla. On ilo toimia kirjoittajana Porsissa. Kiitos. Ja seuraavaksi tämän teoksen suunnittelija Janita Mäkelä. Ole hyvä. Ja muutkin, jotka on ehkä vaivautuneet kauempaa, niin on voinut puhua, että onkin omia sukulaisiaan pari Irjaa Astikipuun tätä toisen julkistusta katsomaan. Mä en ole ikinä ennen pitänyt puhetta oman tekemäni taideteoksen keskeltä. Ja se johtuu aina siitä, että ylipäänsä pyrin välttelemään kaikenlaisia puheita ja siitä, että tapana ei ole myöskään suunnitella taideteoksia. Olen nähnyt, että nyt mä näen tämän sisäpuolelta. En tiedä liikaa sitä ulkopuolelta. Sitten mua pyydettiin sanomaan muutama sana siitä, mitä tämä idea on. Äsken Timo Pekka kertoi siitä, että kuvaili tätä mun omin sanoin. Ja aika pitkälti samoja sanoja tulee nyt tässä uudestaan. Eli muutama sana piti kertoa tästä, ja ne sanat on Forssa, yrittäjyys ja liikenneympyrä. Eli ne oli ne tekijät, jotka vaikutti mun idean syntyyn. Ensinnäkin Forssa toi mieleen ne, vähän ei ole katsomalla, että nyt olen Forssassa asunut. Ja sen takia halusin tähän näitä forssalaisia rakennuksia. Ja muita, toivottavasti tekin tunnistatte, että minä ainoastaan tunnistan niitä. Ja sitten toisaalta tämä liikenneympyrän muoto johdatteli mun ajatukset siihen, että teos voisi olla tällainen pyöreä ja tätä myös katsella vähän joka suunnasta. Ja sitten joka suunnasta aukeaisi vähän erilainen näkymä. Ja sitten kolmas asia, mikä on kaikista vaikein, eli yrittäjyys. Aika abstrakti käsite. Ja mun luovuus yksinkertaisesti ei riitä siihen, että tällä paikalla olisi nyt joku katsos, vaan tässä on tällainen vähän teknisemmän näköinen harveli. Eli mun päässä yrittäjyys on hahmoton. Se on enemmän vähän niin kuin ilmaa, tai ei oikeastaan ilmaa, vaan joku mielentila tai toimintatapa. Tai ainakin joku sellainen, mikä on mahdoton veistellä patsaaksi. Ja sanoisin, että yrittäjyys pitää kokea, ja koska itsehän en ollut yrittäjyyttä kokea tätä teosta suunnitelmassani, niin siksi olin katsellut siis aiemmin yrittäjyyttä aina ikään kuin sen ulkopuolelta. Eli olin aina itsekin nähnyt siitä vain tällaisen siluetin. Nyt noin kuukausi takaperin niin hommasin itselleni Y-tunnuksen, eli olen itsekin yrittäjä ja veikkaan, että selkeä, mutta pääset tuosta portista sisään, niin mä voin olla nyt täällä yrittäjyyden ytimessä kysymässä. Eli tämä symbolissa toimii tässä aika hyvin. Eli teoksen idea on siis se, että yrittäjyys on jossain täällä tässä ympyrän sisäpuolella, eli tämän sivuassa tulee takaa. Ei olisi olemassa Forssaa eikä forssalaisia, jos täällä ei olisi yrittäjiä. Kuten Timo äsken kertoi tästä 1800-luvun Forssan alkutaipaleesta. Ja tästä ruosteesta oli myös puhe, eli se pieni varoitusta sanomassa, että eli kun päivänvalossa tulee tätä teosta katselemaan, niin tämä tosiaankin on ruosteessa, mutta älkää huolestuko, sen kuuluu olla ja se kuuluu osana tämän teoksen tarkoitukselliseen värimaailmaan. Ja haluan vaan sanoa, että tämä punainen värimaailma siis tässä kuvastaa nimenomaan näitä porssallisen yrityksen alkuvuosia. Ja vaikka ne yritykset ei ehkä enää ole niin elinvoimaisia, niin ja yrittäjät Forssassa on vaihtuneet, niin yrittäjyys säilyy. Kiitoksia, Janita. Ja
yrittäjien puolesta haluan toivottaa porsalaisille hyvää joulun odotusta ja käyttäkää varsinaisia palveluja. Kiitoksia tästä.